Mä kävin eilen leffassa ja mulla jäi mun irttareet vähän jäljelle, niin mä ajattelin, että mä näytän nyt teille mun lemppari-irttarit. Ja nämä on siis sellaisia karkkeja, että jos näitä ei ole siellä hyllyssä, niin mä en ota irttareita. Aloitetaan vaikka näistä mitäs nämä nyt on? Tämmöisiä paloja, en mä tiedä. Niin tällainen toffeen makunen, tää on ihan yksi mun lemppareista. Tää salmiakkiversio, tää näyttää nyt tosi krasti, mutta tää on ihan sika hyvä. Jos tykkäätte salmiakista, niin antakaa tälle mahdollisuus. Nämä bupsit on ihan sika hyviä. Olisiko tää nyt mansikka ja onkohan toi sitruuna? En tiedä, mutta tämmönen kirpeä bupsi. Toinen bupsi, mikä on mun lemppari, on tää salmiakki mansikka bupsi. Siis tää on kans ihan taivaallinen. Mä säästin parhaan viimeiseksi. Se on nimittäin tää Pandan. Tää tämmönen kukkakonvehti. Ja tähän liittyy tarina. Eli silloin kun mä olin lapsi, ehkä mitähän mä olin 7-10 ehkä, niin Pandalla oli semmonen levy, suklaalevy, sellainen pieni levy, missä oli sisällä tällaista niin kuin jotain karamellia tai tämmöstä, mitä siis tässä kyseisessä karkissa on. Ja siis se oli ihan mun lempparilevy, mä söin sitä ihan sikana. Ja nyt sitähän ei nyt ole vuosiin enää ollut, mutta tää on niin kuin ainut asia, mikä siitä on jäljellä, että on aina mulla täällä pussissa. Se on nyt nää mun top 5 irttarit. Mitä mieltä te ootte? Onko meidän sama irttarimaku? Kommentoikaa, mä haluan tietää.